kaikki! Nyt mä oon tällä videolla, mulla ei ole pitkään video. Näin. Ja mä en oo normaali kuvauspaikka. Mä en oo kaverina, ei. Mä en oo kotona, ei. Vaan mä oon hotellissa. Semmossa liikuntakeskuksessa. Keskuksessa. Ja siis oikeesti mä oon pahoillani, että ei oo tullut pitkään aikaa videoa. Ja oikeesti te ootte kattonut niin paljon mun videoita. Niinku siis yhdellä videolla on 200 näyttökertaa. Mä oon tosi kiitollinen, että jaksatte katsoa mun videoita ja näin. Ja sit kun mulla on paljon tilaajia, niin mä voin varmaan ehkä tehdä postareista varten. Riippuu vähän. Näin. Ja vois tulla spessuun joku. No niin, moikka taas. Pientaukoa äsken. Ja muuten. Ai, uusi iPhone 6 on tullut kauppoihin mun mielestä, joten iPhone 6 on varmaan tullut kauppoihin siis. Kuka aikoo ostaa sen? Kirjoittakaa tonne alas, jos aiotte ostaa, mutta ei tarvitse kirjoittaa, että ostaa. Ja jos ette ostaa, mutta siis alas vois kirjoittaa myös videoideoita. Mutta nää ideat on vähän kohtaisia, senkään takia ei oo tullut videoita. Ja ei oo hyvä kuvaaja, mulla on. Sama kuvaaja aina oikein. Ja sitten